Joo, eli hyvä tiistai-aamua vaan, jouluaatto lähestyy. Semmosta mulle tuli mieleen tuossa, että uutisoitiin vähän aikaa sitten, että alkaisivat niinku dronella kuljettelemaan pizzoja, niin ja muutenkin, niin mietitään tätä Junekin 920-laakin, niin jos tähän niinku pizzalaatikko, millä sä oot kuljetettua täällä pizza? Mä oon itsekin miettinyt, että millä niinku, pitäisikö tähän tehdä joku teline, että mä voisin pizzalaatikkoja kuljettaa. Mä voisin ensi kesänä kokeilla tota pizzan kuljetusta dronella, mutta siinä on vaan semmonen ongelma, että dronellahan ei niinku saisi tota, niin sehän pitäisi olla näköpiirissä kokonaan. Et mun mielestä semmonen lentäminen on kielletty Suomessa. Et sehän ei saisi niinku sun pitäisi nähdä koko aika se kopteri. Mutta mun mielestä se on kielletty se homma, että sehän et saa tota, niin se pitää näkyä koko aika. Olla sun näkökentässä tuo drone. Että miten sä niinku... Mä oon miettinyt, mä voin mökillä ottaa kokeiluun ton pizzan kuljetushomman, mutta tota niin, mun täytyy ensin niin jonkunnäköinen pizzalaatikko säästää tota niin, tilauspizzasta ja sit siihen alkaa kehittelemään jotain. Kyllähän mä voisin kehitellä tota. Mutta se on sitten, että koska toi käytännössä alkaa toimimaan toi homma. Sitä mä vaan ihmettelen, kun siitäkin voidaan uutisoida tolle, että vai siinä sitten jollain on tota niin, pakkohan jollain olla kehitettynä joku juttu, että niitä pizzoja voi kuljetella. Meillä on se muuta aika typerää mennä tuommoista uutisoimaan, että pizzojakin voidaan. Mä en tiedä sitten, no jos mä tilaan vaikka tänne Vantaalle jostain tuota pizza, niin mitä se käytännössä onnistuu, että se on aika hurja juttu kyllä. Kyllä mä ajattelin, mähän voisin mökillä alkaa testaamaan tota hommaa. Ja miten se niinku se maksuhomma? Hoidetaanko se netissä niinku etukäteen se maksu sitten, että... Ja sitten se tuodaan silleen, että se... Niinku... Pizzan tilaaja ottaa sen siitä laatikosta sen pizzan. Siitä kuljetuslaatikosta, vai tuodaanko se pizzalaatikko, vai että se ottaa se pizzalaatikko irti siitä ja sitten... Drone näkee kamerasta, että se on ottanut sen ja sitten se jatkaa matkaa, että onko tämä nyt ihan viisaiden juttuja tämä? Onko tämä edes ylipäätänsä mahdollista, kun katsoo noita kieltojuttuja? Että alkaako ne nyt ensi vuonna vai mikä tässä on homman nimi? Ihmettelen sitä uutisointia. Sitten että Vantaalla... Vantaalta laitetaan dronella kuljettamaan ihmisiä Helsingin keskustaan. Mikä sekin homma sitten oli? Se taitaa olla vähän mutkikkaampi homma. Mä en ole kyllä semmoista dronea nähnyt. YouTubessa mä oon nähnyt jo, että ne lentelee niillä yksittäisenä niillä dronella, mutta se, että sillä aletaan ihmisiä kuljettaa, se on aika futuristista mun mielestä. Että se on kyllä vielä varmaan aika kaukana oikeasti. Eihän sitä kukaan mun mielestä edes testannut täällä Suomessa. Tai sitten jos on testattu, niin sehän on niin hiljaa ollaan siitä, että siitä ei ole niin mitään tietoa yleisö saatavilla. Mutta joo, nyt tuo varsinainen asia oli justiin tuo. Kun tuo pizza-homma, että... Kuljetetaan pizzaa dronella. Mä voin kyllä ottaa tota niin... Ensi kesänähän mä voisin tehdä tota niin... Mä en tiedä, vaan katsotaan nyt. Keväällä voi olla, että mä teen jo siitä. Mä kokeilen sitä. Mä voin kokeilla sitä, koska mulla tota kalustoa on sen verran. Mä voin kokeilla sitä. Että
onnistuisiko se oikeasti. Mä vähän epäilen, että pienellä matkalla se onnistuu, mutta onnistuuko se isolla matkalla? Sitten kun lähdetään monta kilometriä viemään sitä pizzaa, on kyllä, mä jotenkin niinku, kasku ei ravintolassa tarjolle pöytiä dronella. Kasku ei sitä kukaan keksinyt. Mä niinku ymmärrän, että yritetään väkisin keksiä noille droneille hommia. Ja toimintaa. Et kyllähän ne niistä, missä niinku kuvaaminen, ilmakuvaus ja sitten etsintäpartiohommat ja ehkä hirvijahdissa tulee niinku, pystyy niinku metsästäkin katselemaan, mutta mun käsittääkseni, että sä et saisi päästä sitä, sunhan pitäisi nähdä koko ajaksi. Et sehän on kyllä lakien vastasta. Tai kumoako ne sitten tommoset lait vai mitä siinä tulee tapahtumaan? Mä jään mielenkiinnolla odottamaan, mutta mä voin kyllä itse testata tämän pizzakuljetuslaatikon homma, että pystyykö se kuljettamaan sitä pizzaa. Siinähän täytyy olla joku niin kuin alusta. Ja sitten se täytyy olla hyvin tasapainotettu tietysti, että sehän täytyy olla silleen, että se tulee joku semmoinen häkkyrä tulee sitten siihen jalaksi. Meillä on ihan semmoista ronea mun mielestä ei ole erikseen vielä kehitetty, mikä pystyisi pizzaa niinku kuljettaa. Se ainoa missä se voisi niinku olla, niin tulee mieleen toi kameran paikka. Tuossa Junekin Tornado 920 esimerkiksi. Niin se olisi tuossa kameran paikalla, mutta sitten se kamera pitäisi laittaa johonkin muualle. Koska kyllä se täytyisi nähdä, että mihin se vie sen. On se varmaan nopeampaa viedä kuin autolla. Ihan varmasti on. Mutta se, että haetaanko tuossa nyt ihan turhaa. Haetaanko siellä johonkin pizzeria pointseja tuolla vai onko tämä nyt ihan niinku oikeasti tulossa. Mutta mä en niinku tuo normaali kuvaaminen, niin se on ihan, mutta mä en sitten, että jos esineitä aletaan kantamaan, niin se on vähän, mun mielestä se vaatii kyllä jonkun erikoistroneen sitten toi homma, että ei mun mielestä se ole normimallit, ei tota niin. Sehän pitää olla rakennettu jotenkin eri tavalla se kopteri, jos niinku meinataan, että siellä kuljetetaan jotain pizzoja tai muita tavaroita. Joo, se jotenkin kuulostaa kyllä vähän hullulta toi homma. No, siitä se on muuten kauhea investointi, jos tommosia niinku aletaan tommosia droneja ensinnäkin. Kuka niitä lentää ensinnäkin? Pystyykö niitä lentämään? Onko joka pizzeria sit töissä semmosia ihmisiä, ketkä pystyy oikeasti lentämään? Ne hallitsee sen, kun siellä tulee kuormaa päälle. Mutta siinähän on ensinnäkin, kun yleisön päällä ei saisi lentää ollenkaan, sekin on kielletty. Sehän joutuisi kiertää kaikki tuommoiset paikat tosi kaukaa. Mutta mun mielestä kyllä toi voidaan unohtaa, toi pizzakuljetus dronella. Älkää nyt menkö siihen halpaa. Että kyllä ehkä liian innokkaasti lähdetty taas uutisoimaan totakin asiaa. Yritetään varmaan vauhdittaa, että saataisiin Suomessa myytyä enemmän niitä. Kyllä niitä varmaan saadaan myytyä ihan normikäyttöönkin, kuvataan ja muuta. Etsitään jotain tai otetaan lämpökamerakuvia tai muuta, siinä ei tarvitse nostinta eikä mitään. Se on todella hyvä juttu. Ja voidaan katot käydä tarkistamaan, onko siellä lunta sun muuta, mutta toi. Mun mielestä ton pizzapeleille kyllä voi lopettaa, että dronella kuljetetaan pizzoja. Tuskin sitä tulee 100 vuoteen vielä. En usko ainakaan, että mun elinaikana tulee, vaikka ne voisi. Mä voin kyllä kokeilla tota mökille. Koska mua kiinnostaa toi, että pystyykö siellä oikeasti kuljettamaan. Siellä on turvallista, jos se tippuu johonkin tuonne metsikköön, niin se ei haittaa mitään. Siinä nyt koptereita saa aina uusia. Mutta sitten jos se ihmisten päälle putoisi, niin voi olla, että tulisi aikamoista korvausvaatimukset ja muut, jos kävisi semmoisia
Sitä paitsi miten nuo pizzerioilla on varaa, kun ne ajaa niillä jollain parin tonnin paskoilla. Miten niillä on varaa pistää 10 000 roneen? Se voi olla, että se 10 000 edes riitä. Se voi olla 20-30 000 tommonen spesiaali homma. Mutta ei se mitään. Tää oli nyt tän tiistain ensimmäinen video. Miettikää sitä nyt ihmiset kotona, että onko se mahdollista. Voiko kuljettaa pizzoja dronella? Onko se mahdollista? Vaikka 5 km säteellä. Ei ole. Minun mielestä se ei ole. Kirjoittakaa kommenttikenttään, mitä mieltä te olette tästä asiasta. Voiko dronella kuljettaa pizzoja turvallisesti? Sen saman verran, mitä ne autollakin ajaa. Miettikääpä sitä. Sinun teille tämän päivän pähkinä. Näihin kuviin ja tunnelmiin.